Joo, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä ja tervetuloa takaisin seuraamaan jälleen kerran lisää Red Dead Redemption 2 läpi peluuta. Ja nyt lähtee käyntiin osa 35, etkä mistä tällä videolla tykkäs olette nähdä edelleen lisää tätä peliä. Ja viime kerralla me saatiin ennen John ulos sieltä vankilasta ja saatiin myös tietää, että Arthur on sairas. Ja ei ole mikään silleen pikku sairaus, vaan että pientä yskejä sille, mutta mä veikkaan, että Arthur kuolee oikeastaan sairauteen sille, koska se on yskinyt jo välillä vertakin, niin ai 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 ai, ai. Että ei oo yhteen hyvä jälle, ei saa sitten meillä, ei sitten meillä, no niin, kuten nyt teki. Ja ei meillä ollut sitten mitään spoilereita, sitten, joo, tiedän. Jep. Yes, son. I've stopped all that silly business. I think I'm okay. Well, that's wonderful news. How? I don't know. I met a Catholic lady, a nun, and we prayed, and it was lifted. The curse was lifted. Good. Selvä. I can't believe it. Really, I can't. All those years I wasted. Kyllä. Mutta kuten sanoin, niin ei meillä ollut sitten spoilata siellä kommenteissa, koska mä en tietenkään itse tiedä mitä tässä tapahtuu, koska mä en halunnut sinne spoilata itteni tältä peliltä. Micah needs to speak to you, eli mennään tänne, koska mitä viimeksi sanottiin siinä lopussa, että Micah ja Dutch meni tänne ja sitten jotain puhuvat sitä Cornwall-tyypistä. Mä en nyt ihan tarkkaan muista, että kuka se jätkä oli nyt. Mennään ottaan selvää, mutta hetkinen, enkä mä pystyis vaan menemään suoraan niinku vaikka tästä sinne, että mua vähän pikkusen oikoteita yritetään kattoa, jos päästäkö me tästä. Noi, päästähän me. Ja ollaan menty peliä läpi, hetkinen, ollaan menty tai tarina läpi 61%. Että ei olisi niinkään niin paljon enää jäljellä, koska meillä on enää semmoista 39% jäljellä. Että ei enää paljon. Ja mä teen sitten niin kuin mä oon saanut tän kuvattu silleen läpi, että tän tarina kokonaan on saanut kuvattu, niin sitten mä vaan itekseni sitten pelailen näitä, teen kaikki sivutehtäviä muuta. Koska tää on sen verran pitkä peli, että en mä ehkä tee tästä mitään silleen niistä sivutehtävistä videoita. Joo. Joo, voi perhä. Revive! Minä en tapas sinua vielä, Peter. Pitäis katsoa mihin mennä ja sun pää on kiven sisällä, herra, yes, Peter. Hey, Peter, no! Let's go, boy! Let's go, boy! Mitä ne ei sattunut tää vastaava? No, no niin, liikus nytten, noin. Voi perhana! Ette tuu nytten oikeesti, come on! Miks nyt multa loppuu stamina? Au! Hei, puhuminen tästä, voi perna, me ei päästä pois täältä. Mä yritän päästä pois täältä jotenkin. Mä alan tappelen näitä vastaan nytten. Go, go, go. Mene, Arthur. Okei, me taidetaan olla ihan just selvillä vesillä. Op, noin, Mä olin jo silleen, että olin päättämässä hetkinen, nyt menen tosta kalliolta vaan alas, mutta sitten olin silleen, että hetkinen, mehän kuollaan tuohon pudotuksen oikeassa, oli niin hemmetti, niin syvä pudotus, että ei kiitos. Mutta ihan hyvin ollaan edetty tässä pelissä nyt nämä nytten, kun on kuvannut muutaman jakson nytten tätä. Että saanhan montako jaksoa tässä tulee, koska nyt ollaan 35 osaa, että ehkä joku 60 osaa saattaisi tulla tästä tai vastaavaa, koska mä tulisi kyllä varmasti ottaa 100 jaksoa, jos mä tekisin näistä joku 20 minuutin pituusi näistä videoista, mutta mä teen mieluusti näistä vähän pitkiä, 40-50 minuuttisiin. Ja mä nyt silleen enää välitä, että saanko tästä pisin sarja kanavalla vai vastaava. Mun pisin sarja tällä hetkellä taitaa olla just se GTA 5, se läpi pelu 56 osaa, kun se oli. Että jos saatais sitten siitä ylöspäin joku 57 osaa kaiken, tai tästä, tai se 60, niin olisi ihan jees. No niin, missä se Micah on?
mielustelun alkaa tappelemaan niitä vastaan, koska no siitä ei olisi tullut mitään, vaan sen kuollut varmaan niille. Was you followed? No. Was you followed? I said no. Okay. What is your problem? What is your problem, partner? You don't look so good. What is wrong with you? Nothing wrong with me. I'm fit as a fiddle. And I inside you ain't. I'm just a realist, friend. Micah reckons there's a rat. Oh, does he? On what evidence? He's only back a minute. Pinkerton show up. We've been on the run since you two fools went crazy in Blackwater. We barely escaped with our lives in Saint Denis. Now we got a rat. Well, Molly clearly talked, but who else? Maybe we pushed things too hard. Whoa. Maybe time for folks like us is past. We don't need a rat. We got sloppier than the town drunk, and they know who we are and where we are and what we're doing. Way I see it, best thing we can do is let the week go. Move on, get our money, and start over. That ain't happening. Well, something's gotta happen, and fast. Otherwise, Cornwall, them Pinkertons, they've got us penned in here, and ain't none of them stopping. Well, Cornwall's why we're here. Shall we, Dutch? Yeah, it's time to go. Let's head to the river. Oh, leave Cornwall alone. He ain't. We need money. But revenge? Now? Of course it's for money. Come on, Arthur. This better not be no stupid revenge mission, Dutch. It ain't worth it. Don't be ridiculous. Oh, Arthur, it's just a simple social call. Tuntuu vähän, että tuo Mike niin kuin vähän manipuloi samalla tuolla Datsia, kun... Ai. Mike on niin kuin mun vähiten suosikkihahmo tässä koko pelissä oikeesti, ei kiinni. Voinko me heittää se poliisille tai jotain oikeesti? Dutch, heitetään Mike poliisille, please. Mä pyydän. This town, Arthur, it's his town. He bought it just to destroy these folks. His sugar, his oil. Hänen sokeri, hänen öljynsä, hänen laki. Vähän likasta vettä varmaan. Mitä bensiinin on todella? Öljyä tippunut vahingossa tonne. Sateenkaarivesi. We want out, and Cornwall wants us to stop robbing him, and we all know his money is what's keeping the Pinkertons on our tail. He's America, Arthur, and I want out. And he won't let us go. This ain't making a lot of sense, Dutch. It will, son. It will. It will, son. Some noise, and then we're gone. Tehän ääntä ekanolta. Buh. Smoke bomb. Savupommi kehiin. Kattokaa tätä vettä ihan hemmetin paskasta. No niin, piileskö tää tynnyreiden? No okei, minä menen tänne laatikon taakse sitten, kun ei kelpa. No niin, sitten vaan waiting game. For your hospitality, Mr. Cornwall. This was a business meeting, Mr. Milton. We are not friends. I have spent a considerable fortune with your agency, and still nothing. This Vanderlyn robs me and laughs at me. I asked for the best. I paid for the best. We are very close, Mr. Cornwall. I know you've heard this before. Chance, sir. Send a telegram to Goldberg in New York. Tell him I won't borrow it more than 3.2%. Sorry, no, I have heard it before. And get that army man to pay his portage charge. Yes, sir. We are doing all we can within the confines of the law. The law? I think we both know what you can do with your law. Find me Dutch Vanderlyn. Bring him here. And leave the laws to them as need them. Good day, sir. Come along, Mr. Ross. We have work to do. Mr. Didsbury. Mr. Cornwall. Now listen up, Didsbury. What's all this about strikes? I bought into this mine because of mismanagement. And I intend to make it a success, no matter what the cost. It's the wages. Folk feel Folk that you... feel? Business doesn't give
two figs about feelings, sir, not two figs. It's a nonsense that will bring a plague on both our houses, sir. Perhaps there is a plague on your house already, Mr. Cornwall. What do you want, sir? I'm not quite sure just yet. Your impudence will be your undoing, sir. I'm undone already. Even my best friend here, he thinks I'm crazy. And like this poor fellow you are talking to, my feelings are hurt. You robbed me, sir. And you robbed him. Funny world. You show a criminal's grasp of sophistry, sir. I did no such thing. You kill. I kill. You rob. I rob. Only difference I can see is I choose whom I kill and rob, and you destroy everything in your path. I've heard just about enough. I'll tell you what. You give me this ship, $10,000, and safe passage out of here, I'll let you live. I'll do no such thing! You sure? Good. I prefer it this way. You lost your mind! Noise, Arthur! Noise! No niin. Tietenkin tässä näin kävi. Taas mun hattu meni. Pinkerton! Pinkertonit tulevat taas. Hyvä Dutch. Oh god. Noin, menkääs kansalaiset pois tieltä. Juk juk! Jackington! Oho, osuu vielä. Mutta mun hattu, mä en näytä kokea hattuni. Sinne meni. Aha, Daskin menetti hattusa. Voi me olla nyt samiksia. No niin, sinne tippu, kun tää ei... Ai, come on. Ai, se oli Maika siellä, mä olin ampumassa sitä. Ei olisi kyllä haitanut yhtä. Löysit mitä mielenkiintoista sieltä? Up the stairs! No niin, mene, mene. Me kumpikin menettiin hattumme. Maikalla on vielä omassa, hei hemmetti. Kuinka se saatte? Mä etes muista, mistä se oli, oliko se ympyrä vai neljöistä tää lyö. Koko ajahan meni tän hoidellaan. Tää? Miten niin? Minähän täällä yritän koko ajan hoitaa näitä tyyppejä. Come on, mä menen täällä eellä. Mä menen teidän eellä täällä ja te vaan... Ai mitä, ei saa ampu. Se ei kestä paljon. En nyt on varma, että seuratko sä nyt silleen käskyä, että no seurat varmaan, mutta... Tuntuu, että sä vähän manipuloit tuota Datsia samalla. Sanot vaan silleen, että joo, tämä on oikea sille, mutta ei. Ei, älä ammu hevosta! Hei! Mä haluun sytyttää ton. Hei. Miksi tuo tähtää tonne? Älä tähtää nyt siihen, mihin mä haluun sun tähtää. Au, no älä sitten. Joo, hyvä, etten ampunut se. Mä olin jo ampumassa, tai olin ampumassa, kun vahingossa ammuin. Yhtä niistä hevosista, minkä Dutch ottaa nyt. Well,
years, lost your minds. Oh, I've felt a lot of guilt in this life, Arthur. I've killed too often and poorly, but not this time, son. Come on! No niin. Onko tällä hevosella? Hei, come on. Aa, sillä ei oo mun hattua. Se on just tässä sen hevonen, mikä mulla on, mutta sitä ei oo nyt täällä. Oho, osuin vielä. Nää kaksi on kyllä ihan sekaisin. Ui, perhana, voi hiivattiin. En mä mitään köyttä halua ottaa nytte. Mikä tuo oli? Sille muuttui äsken kuva vähän keltaiseksi tai sille vilahti. Osu! Noin. Oho, hyvä kaato. Ja taas, miksi tää vilkkuu tää kuva? Tulee semmonen vähän värikuva. Oi. Herra jumala. Kivi tulee tietenkin eteen. Ainakin toistaiseksi kadotettiin. We all okay? Interesting social call. No, don't play dumb and superior at the same time, Morgan. We all knew sooner or later Cornwall had to go. Let me see them papers. It's more attention we don't need. Feels like the whole world's closing in on us. Dutch, it won't be long before they find where we're hiding out now. Especially as we ain't exactly hiding out. We just need a distraction. Buy us some time. It looks like Mr. Cornwall's company has signed a railroad contract with the army. And they're also moving dynamite down from, well, the Annisburg mines to Saint Denis to resell. And there's bonds at his oil factory. Maybe there's a way to get them off our back and get the money that we need. Micah, you look into this dynamite. Take Bill, I guess. Arthur, you go too. We are gonna need a lot of it. And Micah, we need to talk. Figure out some things. Of course, boss. Figure out what? The plan. Getting out of here. Nothing's changed. It hasn't, huh? There's an old house west of Van Horn. Meet me there when you can, Black Lung. Let's split up. We'll meet up back at camp. Yeah. This is crazy. Hullua. Ei nyt yhtään. Ja tietenkin minut jätettiin tänne. Miksi on... Otit sun hevosen pois. Hei, mistä tää vihelsi? Joo, se oli tosta. Mikä yllätys, mun hevonen seurasi meitä tänne. Saanko mä nyt mun hatun takasi? Minun kauniin hattuni. Just go away, will you? Tiedän näin. Nyt sieltä tänne. Just tänne sieltä. Minä pelastan sut. Ei hätää, minä pelastin sut vaan. Hukuit melkein. No mitä perhana, minä pelastin sun hengellä, nyt oo kiittämätön. Give me strength. No tulee tänne saakeli jätkä. Älä sitten juokse vaan pois. Sen sitä saa yrittää auttaa porukkaan. Niin kuin hyvin autettu. Boy. Yep. Read it, boy. No niin, olisi ihan kiva päästä tää melko nopeasti läpi tämä ja sitten mulla on vielä Spyro, niin sitten mä viimeinkin voisin tehdä loppuun se mun
video se, että mikä on mun lempipeli sitten 2018. Nyt ollaan jo 2019 vuodessa menossa, että No niin. Hei, John, hetkone. Missä mä oon? Eikö niin, kun täällä on justiinsa tää meidän leiripaikka. Mä mietin, että mikä paikka tämä on, mutta muutin mieleni mitä. Mitä minä? Dutch went and killed Cornwall in Annisburg. This'll be bad, John. Shit. Yeah. I'm worried he's coming unstuck. Ei, sulle ei sitten muuta sanota, okei. Se vaan sanoo, shit. No niin, mitäs sulla on? Reverend? You okay, Mr. Morgan? I don't know, Reverend. These are challenging times for all of us. Yes, very challenging. You don't seem yourself somehow. I've always felt... I've left the morphine, sir. Arthur, Reverend Swanson, would you excuse us a minute? Of course. New York. We are gonna go to New York. Now, they have been chasing us south and east and west. We're gonna get a boat, we're gonna get on a river, and we're gonna go north. New York. Then Tahiti, the Fiji Islands, or this place, New Guinea, dancing girls, freedom. But first, we have to make a whole lot of smoke, a whole lot of commotion. And then we disappear. We need more commotion? One score and one whole hell of a lot of noise. We ain't so good at doing scores anymore, Dutch. Are you feeling all right, Arthur? Sure, fine. Pardon me for interrupting. I brought a friend, Arthur. Hello. Hello. Dutch, this is Eagle Flies. His father is a great chief. Charles and I, we... pretended to be mercenaries. Did me a great favor. Dutch Vanderlyn. How do you do? Not well, sir. Well, I am sorry to hear that. How's your father? Father has confused wisdom with weakness. His people, my people, we've suffered too much, been lied to too much. Now they've taken our horses. Who? The infantry division posted at Fort Wallace. Why? Colonel Favors is a liar and a murderer. His people won't stop until we're all dead. Without horses, we cannot hunt. Without hunting, we will starve. This is another act of war. I see that. Men have helped me before, and I have money. Put your money away, son. What do you think, Charles? You know I told your father I will not fight over some horses. But I made no such promise. Come along. Yeah. Arthur, we must go with them. Try to stop things from getting out of hand. I guess. Come along. No niin. Hyvä, kun mä olin puhumassa sille viiksijäpälle, niin sitten vaan niinku Dutch tulee keskeltä. Especially not with Dutch whipping him up into a frenzy. Got enough folks coming after us without adding armor to the list. Mikä on mun hevonen? Joo, se on tämä tässä näin. Kun on aseistautunut hevonen. Mikä dalmatialaishevonen tuokin? The horses are on a boat near Van Horn. I have a man waiting for us there with some canoes. Surely this can be done without killing anyone. Of course. What will be, will be. Anyway, son, tell me about this Colonel Favors. He's a vile man. He and his regiment take pleasure in persecuting us. All the young have been taken from our reservation, shipped off to reform schools. Many women, too. The old are weak and sick, but they deliberately withhold medicine and supplies from us. This ends today. You have my word on that. Ah, siinä meni kettu näköjään. Saa nähdä, mitä tästä tulee, kun Dutch on meidän mukana. Why are you getting involved in this, Dutch? You know me. We shoot fellers as need shooting. We save fellers as need saving. Feed them as need feeding. Not this again.
It's been quite a while since we helped anyone but ourselves, and even you know that. I told you. Noise. We need noise, Arthur. Noise. And faith. I still don't know what that means. Stop questioning and think. Just think for a second. The Pinkertons have had time to reinforce. The civilized world is closing on us. Who knows what else Molly told them? We need to move towards a conclusion now. Sure, but what's this got to do with any of that? Some good, honest conflict between the army and the Indians might be just the distraction we need. Kill two birds with one stone. Cornwall was funding the Pinkertons' assault on us. Why do you think I dealt with him? With Cornwall gone, the government is far more likely to divert them to other issues, especially if there's one more scandal. And then we can slip away. Like I said, we just need that noise and one more score. You know, I went back for the chest I had hidden outside Shady Bell, and we're close, Arthur. That dynamite, the railroad contract with the army, it was all in those papers Micah found. I have a plan. You just have to trust me. No, okay, minä luotan sinuun jotenkin. Sanotaan jotenkin. Ei vielä oikein niin kuin 100% varmuudella luota, mutta... Peita. Mikä Peita? These men, like I said, they'll help us. I got the canoes. The boat is still moored in the channel. Good. Let's wait until nightfall. All right. Let's head out. No niin, ja tietenkin minä en usko ottamaan tietenkin. Mikä yllätys. Paddle out to the boat. We need to get that boat ashore. I think the best plan is to paddle up there silently, board her. And when we got control, we'll deal with that anchor, float away. We'll be ashore before anybody even knows what happened. No, katsotaan nyt eka miten tää menee. Onnea. Miksi te sanotte onnea? Ihan kun te ette tulisi tänne saakeli tähän veneeseen. Tää. Ai mä katsoin tän hetkonen, että se vaan niinku kävi näyttämässä mihin meidän piti mennä, mutta kyllä se toi näkee yhden sen kaverin tänne. Ei tapeta. Hyiä! Ai jaa, pitääkö mun ite nämä kaikki hoita vai? Näköjään nuokin liikkuu tuolla. Voi perhana perhä. Ehkä mennään täällä ylhäällä, mieluusti. Oh. Miksi se sanoo mulle? What? Näittekö just? Dutch niinku pöllii sen multa. Hei, come on, Dutch. Mä olin kuristamassa sitä, niin Dutch vaan tulee sinne. Minä kuristan tätä vääjät. Ei hiu. Mites nämä kolme? Mä en kai tässä sano aamen. We can go higher than that. God damn it, no, I'm out. Mitä ihmeessä me saadaan nää kolme tapettua ilman, että tapettuu kun hoideltu ilman, että me tapetaan, niin pystykö mä jotenkin kutsumaan ne tänne tai jotain? Pystykö mä täällä tekemään jotain? No en pysty näköjään. Ne on vaan pelaamassa
pelaamassa tossa, niin mitä mä teen oikein? Mitä mä teen? Hei, saati hevosen tuo revive-potioni. Elikkä jos käy köpelösti, voimme revata meidän hevosemme. No niin, luutetaan tämäkin. Mitä tapahtuu, jos me vahingossakin tapan? Sorry, darling. No food this month. That cheating bastard Pennington robbed it all. Send her over to me. No pitääkö mun ilmeisesti sitten hyökätä noitten kimppua, ei tässä muukan ilmeisesti auta. Wow. Te ette oikeesti huomaa mua. Sun pitäis oikeesti huomata mut. Onko tuo majakka tuolla? Mä vaihdan majan. Terve, ystävät. Oletteko valmiita? Hei, te ette oikeesti nää mua. Te ette oikeesti mua nää. En ole nähnyt ketään sokeampaa kuin te kolme. Ja mä en tiedä, pitäis mun tappaa teet vai mitä. Herrat. Olen tässä näin. What the hell? Sori, vaan en pystynyt hiljempaa tekemään. Noin. Ai että, oli kyllä semmoset vaarat, että huuhuu. Sinne ei oikeesti huomannut mua ollenkaan. Mä tein vaan niinku ammuin yli. Ammuin ilman ennen sitten vasta huomannut. Hetkonen, mitä tämä on? Ankkuri räjähtääpi nytten. Pakoon. Sinne meni. We seem to be going pretty fast, Dutch. I'm trying. We're headed to those rocks. Hold on! What is wrong with you? Boys all right back there? Yeah, I think so. But there's a huge hole in the boat. Horses are spooked, and we're taking on water. Boys, get him out of here. Well, whatever else is wrong with you, you're quite the best pilot I've ever come across. The horses are confused. We need to round them up. I'll get these four, Arthur. Can you go after the others? Okei, mä menen näille kauemmille hevosille. Easy. Over here, come on. Noni, täällä näin. No, noni. Hyvä. Nähdään seuraamaan aika tiivisti. Tänne päin. Sehän meni niinku, mua vieläkin narrattaa ne kolme tyyppiä siinä pöyhän äärellä, jotka ei huomannut oikeesti, kun mä vaan menin siitä. Annoille sen tämän mahdollisuuden nähdä muuten niinku tapoin. En oo varmaan pelissä koskaan huonompia vartijoita nähnytkään. Olivat kyllä niin sokkeita, että eivät oikeesti nähnyt mitään. Paljonko hevosia niillä oikein oli kyyvissä? Seems
wise man, but you know, I think that I agree with you. Will one of you help me return the horses to my men? Well, Arthur... Oh, Arthur needs to rest. I will. I like you, son. And after the horses, are we gonna wait for the army to come and wreak its revenge? I hope not. Of course we ain't. Now let's go check out that fort of theirs. Is this a good idea? This is the only idea. And it is one that will suit both of our purposes. Fighting the army ain't wise. Stop worrying. Oh, and Sadie told me about Combe. Meet us at Doyle's Tavern in Saint Denis when you can. Shall we go, son? Certainly. We'll start some light reconnaissance out at Fort Wallace, and when Combe's dealt with, you come meet us there. We'll set up a good spot for you. I don't know, Dutch. Yeah, well, I do. This is exactly the distraction that we need. Your father said that fighting was an impossible gamble. There's no winning for you in this. Father need not know anything. He'd rather live in ignorance. Come along, gentlemen. Your father would rather you did not do anything so foolish. I said I would stop this from happening. Would you talk to him? Speak with Rangeful. Yes. Would you? Autetaan nyt tämä Melanin kilttejä muutenkin. Sure. I'll speak with him. You head on back to camp, check on the others, Dutch's behavior. I understand. Thank you, Arthur. Hei, saatiin kunniapisteet. Paljonko meillä... Oi juu, no ei nyt saa ehkä maksimi... Ei ollut vielä tässä lähelläkään maksimikunniaa. Paljonko mulla on tehtäviä? Mulla on täällä maikatehtävä ja... Ja mulla on täällä sitten... Mikä taas mulla on täällä? On tää... Sandy... Adler-tehtävä. Goodbye, dear friend. Tehtävä näköjään. Eikä tuolla ollut joku trofi? Mun mielestä oli joku semmonen. Goodbye, dear friend. Mä yhtään tykkää tosta tehtävän nimestä. Hyvästi, rakas ystävä. Tai dear, mitä sua sanoo? No, rakas ystävä sanota vaikka niin, mutta kumminkin hyvästi ystävä. En nyt osaa sanoa, mistä ystävästä me puhutaan nyt. Mutta ainakin voimme 100% varmuudella sanoa, että kuka tässä ei tule kuolemaan, niin se on Chan. Koska Chan on niinku RDR1:ssä ja tää tapahtuu ennen RDR1:stä tää kaikki. You agreed with Charles that you would speak to Rainsfall. Perhana, että se on kaukana. Miksi näette Intianin pitää olla näin kaukana? Aina ne on niin kaukana. Katso nyt tätäkin, näin kaukana ovat nyt meistä. Ja mä oon jossain täällä. Eiku hetkonen. Missä mä oon? Where am I? Mä oon ainakin jos tossa, mä oon tossa, elikkä voitais ensi kerralla mennä tähän maikan. Tehtävä steal the wagon of explosive from the army convoy on road to Saint Denis from Annisburg. Joo, tehdään se vaikka ensi kerralla. Montako prossa ollaan menty? 63. Päästiin 2% eteenpäin tässä jaksossa. Sekin on parempi kuin ei mitään. Mutta kiitos todella paljon, että katsotte. Muistakaa painaa tykkäysnappia, jos piditte, jos haluatte nähdä edelleen lisää RDR 2. Eli tykätkää, kommentoikaa, laittakaa ilmoiskalu ihmeessä päälle, saatte ilmoituksia osta videoista. Meikäläinen oli Temetskuta ja nähdään ensi kerralla sitten, kun jatketaan Red Dead Redemption 2 läpi peluuta. Se on sitten mun puolesta ensi kertaan, tyypit, ja moi moi.